Siinä alkuun pyytää laittaa teet silmät kiinni ja hengittää 3 kertaa tuonne sydämen alueelle. Jes, kiitos. Eli tosiaan, mä oon Kristallipuolueen puheenjohtaja ja yksi näistä puolueista, mikä tässä tätä totuutta on tuonut esiin koronasta ja no esimerkiksi nyt näistä tuoreista sähköjutuista. Ja haluaisin puhua teille politiikan korkeammasta tarkoituksesta ja lähteä liikkeelle siitä yleensä, että mitä tämä sana politiikka tarkoittaa. Eli tämä sanahan politikos, niin se on antiikin Kreikasta tulee, ja se tarkoittaa kansaa koskevaa. Ja tosiaan tämä sanahan on nyt niin kuin aika lailla liattu, eli tämä politiikka sananahan, niin se ei ole silleen, se on aika neutraali, ei se ole huono eikä se ole mikään hyvä. Mutta sitten meidän nyt on hyvä miettiä, että mitä tämä nyt palvelee tällä hetkellä tämä meidän valtapolitiikka, nykypolitiikka. Että palveleeko se sitä pimeyttä vai palveleeko se valoa. Ja musta tuntuu, että meistä hyvin moni on sen niinku sitä mieltä, että tällä hetkellä tämä aika lailla pimeyden palveluksessa. Mutta sitten, että sinne pitäisi nyt tätä valoa saada paljon tähän toimintaan mukaan. Ja varsinkin tälleen henkisenä ihmisenä, niin mitä näissä henkisissä piireissä pyörin, niin tämä politiikkahan se koetaan hirveänä mustana vaatteena. Et siihen ei kannata niinku millään tavalla ottaa osaa, että siinä sitten korruptoituu itsekin. Mutta sitten tässä on taas syytä miettiä, että kumminkin tämä politiikka se määrittelee meidän lainsäädäntömme, meidän yhteiskuntarakenteet. Niin onko se sitten oikein niinku meiltä niinku ihan ihmisinä katsoa täysin muualle, kun meidän yhteisistä asioista päätetään? Niin mä koen ainakin, että meidän syytä alkaa ottaa vastuuta ihmisinä yksilöinä siitä, että millainen tämä meidän yhteiskunta on. Ja nyt tosissaan, niin meistähän jokainen, ainakin uskon, että meistä on jokainen nyt jakanut tietoa tosi aktiivisesti tässä, että mitä täällä yhteiskunnassa tapahtuu. Ja me aika kivasti ollaankin jo tässä herätty ja koko aika meistä enemmän ja enemmän ihmisiä niin alkaa tiedostaa, mitä täällä yhteiskunnassa tapahtuu. Mutta nyt sitten alkaa, mitä mä itse koen, niin alkaa olla enemmän myös tämä tekemisen aika. Eli joutuu niinku valitsemaan nyt, se seuraava valinta on sille, että katsotaanko me sivusta tässä näin, että mitä tapahtuu, ja haetaan siitä tietoa, mikä sekin on hyvä juttu, vai aletaanko me ottaa enemmän osaa myös tähän itse tekemiseen, tähän tarvittavan muutoksen toteutumiseen. Ja tässä mä haluaisin nyt niinku korostaa tätä yhteistyön voimaa näissä meidän piireissä. Et kumminkin meillä on niinku hyvin paljon erilaista tämmöistä niinku elämäntaustaa, elämänpohjaa taustalla, mutta meillä lähestulkoon kaikilla on ne samat päämäärät. Nyt pitäisi huomata se, että niinku tämä meidän sisäisen ilmapiirin ylläpito, että se on äärettömän tärkeää tässä näin. Et lähdetäänkö me hyökkäilemään näitä meidän kanssa veljä ja siskoja vastaan, jos me nähdään, että hän tekee jonkun virheen täällä. Vaikka muuten 99% onkin sitten niin kuin samoilla linjoilla meidän kanssa. Niin tämä koen, että meidän niin kuin kannattaa niin kuin miettiä tosi tarkkaan se, että onko tämä meidän toiminta, mitä me tehdään esimerkiksi sosiaalisessa mediassa, niin onko se rakentavaa vai onko se hajottavaa. Ja että kummalla niistä on pidemmällä aikavälillä niin kuin paremmat seuraukset. Ja tosissaan meidän tulee ymmärtää se, että me kaikki ollaan erilaisia. Ja että yritetään ymmärtää parhaimpamme mukaan meidän muiden toimintatapoja ja hyväksyä niitä. Ja tässä tulee tosi paljon nyt, niin kuin mitä me päästään harjoittelemaan, niin on myös myötätunto ja anteeksianto. Ja tämmöinen sanonta, kun valitset taistelusi, niin se on tosi tärkeä hiffata tässä. Että mihin me halutaan sitouttaa sitä meidän aikaamme. Että halutaanko me tapella toisiamme vastaan vai halutaanko me laittaa se meidän panos siihen, että yhteiskunta oikeasti muuttuu mahdollisimman nopeasti siihen suuntaan, mitä me itse haluamme. Ja nyt tosissaan, nyt me eletään tätä totuuden avautumisen aikakautta. Ja se tarkoittaa sitä, että myös nämä länsimaiset propagandakoneistot paljastuvat. Tosi kovaa tahtia tässä. Ja nämä valtavat huijaukset, ne tulee koko aika radikaalimmin esille. Tämä koronahuijaus ja nyt tämä sähköhuijaus, tämä tulee avaamaan kanssa niin monen silmät täällä. Plus, että kun se tulee tuntumaan nyt jokaisessa omakohtaisesti, niin se tarkoittaa sitä, että näitä suurempia massoja tulee heräämään koko aika.
niin siinä just sen, tämän meidän oman sisäisen ilmapiirin ylläpito on tosi tärkeässä roolissa. Et meillä pitää olla semmoinen fiilis, että tänne on kiva tulla mukaan. Ja tosissaan suuret massat on heräämässä tästä mediahypnoosista. Ja sitten kun me mietitään muita vaikka kansanedustajia, niin kansanedustajat, jotka seuraa suurien massojen mielipiteitä, nekin on myös samassa mediahypnoosissa. Mutta se, mikä tässä kansanedustajissa on eroavaista, niin heillä on tämmöinen häpeän peitto. Että kun he ovat tehneet aika paljon ikäviä päätöksiä, mukaan lukien lähestulkoon kaikki eduskuntapuolueet, niin heidän pitää joko myöntää se, että he ovat toimineet koko aika kansojen vastaisesti, tai sitten jatkaa tätä valehtelua, mitä he koko aika tekevät. Ja jos he myöntävät tämän väärässä olemisensa, niin se on valtava häpeä kohdattavaksi. Niin mitä mä itse tässä koen, että todennäköistä on, että tämä valehtelu vaan jatkuu räikeämmällä ja räikeämmällä tavalla, mikä samaan aikaan tuo taas lisää meille sitä kannatuspohjaa. Koko aika ihmisiä herää enemmän. Eli tämä nyt on tosissaankin tämmöinen toimintaan kutsu, ja just mitä mä haluaisin vielä tähän loppuun kertoa, kun on tutkittu näitä, että minkä verran ihmisiä tarvitaan siihen, että lähtee tämmöinen positiivinen kansannousu kansan keskuudesta, väkivallaton kansannousu. Niin se lukuus on 3,5% ihmisistä pitää nousta tuosta, nousta toimivaan hyvän eteen. Tämä esimerkiksi Intiassa toteutui silloin, kun Intia vapautui Britannian siirtomaan vallan alaisuudesta. Ja tämä on toteutunut tämä sama luku ympäri maailmaa. Niin tämä 3,5%, niin se ei ole meillä mitenkään kovin mahdoton saavutettava. Sen mä näen, että se tulee tapahtumaan Suomessakin ja tässä ihan lähiaikoina seuraavan vuoden kuluessa. Ja toivottavasti jo ensi vaaleissa niin mennään tosiaan paljon yli ton prosentin justiinsa näiden totuuspuolueiden yhteenlaskettuna äänimääränä. Jes, kiitos paljon. Kiitos Juho tosi paljon. Oli mukavia näkökulmia tämmöinen, niin kuin, tämä on tärkeää, tämä rauha ja sieltä suunnasta niin kuin sen oman työnsä rakentaminen, että ei riideltäisi. Ääntä. Okei. Kuuluuko mitään, mitä mä äsken sanoin? Joo, okei. No niin, seuraavana meillä on puhujavuorossa terveydenhoitaja ja aluevaltuutettu Länsi-Uudeltamaalta, Kiia Grönberg. Tervetuloa. Moikka, kuuluuko taaksekin? Okei. Joo. Mä oon tosiaan Kiia Grönberg, sairaanhoitaja, terveydenhoitaja, aluevaltuutettu. Eiks kuulu? No nyt. Joo, oon sairaanhoitaja, terveydenhoitaja ja aluevaltuutettu tuolla Länsi-Uudellamaalla. Ja halusin tulla kertoa teille sote-kriisistä, joka näkyy itsellä töissä ja näkyy toki siellä aluevaltuustossakin. Rahaa puuttuu valtavasti ja henkilökunnasta on hirveä pula ja 48a tartuntatautilaki pykälän perusteella on pistetty piikittömät hoitajat pihalle ja he ei saa ansiosidonnaista eikä työttömyysturvaa, koska ei ole tätä vapaaehtoista piikkiä ottaneet. Nyt kuitenkin sitten jollain alueella, esimerkiksi Pirkanmaalla, on näitä piikittömiä hoitajia kutsuttu takaisin, koska henkilökuntapula on ihan valtava. Mä luen teille vähän esimerkkejä, että mitä tuolla sotessa oikeasti tapahtuu. Näistä ei uutisoida oikeastaan missään. Olen kysynyt kollegoilta ja osa esimerkkeistä on ihan omia. Eli hoitajilla, mä puhun nyt lähinnä hoitajista, koska itsekin on hoitaja ja kollegatkin on hoitajia, eri hoitajia, lähihoitajia, sairaanhoitajia ja terveydenhoitajia. Eli loppuun palaminen on monella tosi lähellä. Valitettavan moni kollega on joutunut olemaan poissa töistä oman jaksamisen takia. Monet hoitajat ovat nostaneet esille, ettei kaikkia vaaratilanteita kirjata ylös. Ei ole aikaa kirjata niitä. Kaikki työ menee potilastyöhön eikä siihen kirjaamiseen, joka on myös tärkeää, siihen ei jää aikaa. Eli nämä vaaratilannetilastot ei pidä ollenkaan paikkansa sen takia, koska niitä ei ehditä kirjoittamaan.
Oma jaksaminen on koetuksella niin, että potilasturvallisuuden pelätään vaarantuvan, ja se vaarantuu itse asiassa päivittäin. Ja sitten oma lukunsa on nämä meidän kirjaamisjärjestelmät, niin kuin vaikka Apotti, joka monessa kunnassa on käytössä, ja siitä on nyt tehty iso valitus lääkärien toimesta, mikä on erittäin hyvä. No sitten julkisuudessa keskustelussa korostuu hoitajien kokema kiire ja työn rankkuus. No ne, jotka ei ole ollut vaikka naisten tautien syöpäosastolla, niin kuin itse on ollut töissä, niin on se henkisesti aika rankkaa tukea kuolevia ja heidän omaisiaan. No sitten yhtenä haasteena on se, että henkilökuntapulaan on nyt ratkaisuksi laitettu tämä kielitaidottomien rahtaaminen avustaviin töihin, ja se ei tosiaankaan paranna kiirettä eikä helpota työn kuormittavuutta, päinvastoin. Eli ne jotka suomenkieliset hoitajat, jotka töissä on, niin ne saa katsoa sitten perään näitä kielitaidottomia, että mitä kaikkea ne on siellä säätäneet. No sitten taustalla on paljon huonoa johtajuutta ja esimiestyötä. Lisäksi peruspalveluiden supistaminen on lisännyt jonoja erikoissairaanhoitoon ihan valtavasti joka alueella. No Ruotsissa sitten hoitajan palkka on 2 kertaa se, mitä Suomessa. Ja samoin itse asiassa Suomessa, jos tekee pelkkää keikkaa vaikka seuren kautta, niin voi tienata ihan helpostikin tuplat siihen verrattuna, mitä vakkarit saa. Tässäkin on aikamoinen epäkohta, ja tämähän johtaa siis julkisen terveydenhuollon alasajoon ja yksityistämiseen, eli taas joku tienaa. No hoitajia ei sitten juurikaan kuunnella, kun tehdään näitä uudistuksia, vaan kaikki ideat tulee jostain ylempää virkamiehiltä, ja toteutukset valuu sitten hoitajien niskaan useimmiten sillä lailla, että se huonontaa työn laatua ja kiire lisääntyy, ja esimerkkinä nyt vaikka, että sairaanhoitaja tekee pesettämisiä, mitkä ei kuulu siihen sairaanhoitajan hommaan. Hoitajien vastuu lisääntyy. On se ehjä, varmasti. No sitten tämä pykälän 48 a, eli tartuntatautilaki pykälä, niin sen mielivaltainen soveltaminen on myös ollut aikamoinen ongelma, että osassa paikkaa hoitajanpulan takia esimiehet huolii piikittömiä ja osassa paikkaa sitten ei. Ja tässä vedotaan siis siihen, että jos on kova pula henkilökunnasta, niin sitten voidaan ottaa myös näitä piikittömiä. Ja tässä on, tämä on ihan tosi kirjavaa, että mitä missäkin tehdään. No, tosiaan tämä kaikki on johtanut siihen, että sotelaisista osa on siirtynyt muihin töihin. Osa on sen 48a takia ja osa kuormituksen takia, osa palkan takia, eri syistä. Osa sinnittelee vielä kevät-kesällä sairastetun taudin turvin töissään. Osa on kuormituksesta johtuen pitkällä sairaslomalla, saattaa olla jopa vuosien sairaslomia. Osa on opintovapaalla, osa äitiyslomalla. Osa on kokonaan poistanut työlupansa. Eli meillä tosiaan kaikki terveydenhuollon ammattilaiset ollaan rekisteröity semmoiseen julkiterhikkiin, eli Valviraan. Ja sitten ne oikeudet voi sieltä myös itse poistaa näin halutessaan. Ja aiempina vuosina näitä poistoja on tapahtunut noin 20 vuodessa. Ja nyt tänä vuonna jo 500 kappaletta, että se kertoo kyllä sotelaisten joukkopaosta. No sitten näitä hoitajapaikkoja on ennätysmäärä avoinna. Piikittömät ei kelpaa, eli piikittötöillä on varaa valita. Alan houkuttelevuus on kuitenkin jo todella pitkän aikaa ollut heikkoa, erityisesti kotihoidossa ja vanhusten palveluissa. Raskasta työtä vähällä miehityksellä ja huonoa johtamista. Mä luen nytten 2 eri hoitajan tekstin tässä. Eli toisen tilanne on se, että hän on piikitön. Ja hän käy 72 tunnin välein PCR-testissä, työskentelee akuuttipsykiatrialla. Henkilökuntavajetta on valtavasti, jatkuvasti kollegojen äkillisiä sairastapauksia. Siellä on ollut 2 sairaanhoitajan toimea auki, johon on ollut 5 hakijaa, ketään ei ole vakinaistettu. Miksi? Sitten toinen hoitaja kertoo kotihoidosta Haminassa. Tilanne on tukala. Syrjäseudulta irtisanoutui hetki sitten 7 hoitajaa.
nyt Haminasta asti paikataan niitä. Asiakaslistat on pitkiä, normaalisti 20 asiakasta yhdessä vuorossa, mikä tarkoittaa siis sitä, että 24 minuutin käyntiajalla per asiakas täytyy tehdä siirtyminen paikasta toiseen, välimatkat on pitkiä, ja samalla se asiakkaan hoitotyö ja vielä se kirjaaminen, 24 minuuttia per asiakas, se on tosi vähän, ihan todella vähän. On palkattu myös kotihoitoon paljon soten ulkopuolelta työntekijöitä, entisiä tehdastyöntekijöitä, kiinteistön välittäjiä, siivoojia, kaupan alan tekijöitä, ja silti henkilökuntaa on liian vähän. Miettikää, kun teitä tulisi vanhuksena hoitamaan siivooja tai kiinteistövälittäjä. Onko se laatua? Kiitos. Kiitos, Kiia. Tämä sote-alan tilanne tai terveydenhuollon tilanne on oikeasti ihan järkyttävän katastrofaalinen. Siihen vaikuttaa tosi monet asiat, mutta nyt se on kärjistynyt tässä vuoden sisään. Ja itsekin olen aluevaltuustossa Etelä-Pohjanmaalla ja tuntuuhan se aika turhauttavalta niitä asioita siellä pyöritellä, kun tietää, että mikä se todellisuus on, että rahaa ei ole eikä tekijöitä ja mitään akuuttia ei pystytä kauhean nopeasti tekemään. Mutta sitten seuraavaan puhujaan. Lavalle astuu tubettaja Pasi Viheraho. Tervetuloa. Kiitos. Mukava nähdä teidät täällä näin runsas lukuisena. Minä olen Pasi Viheraho, tubettaja ja kuulun Suomen Kansa Ensin -puolueen eduskuntaehdokkaaksi Hämeen vaalipiirissä. Tämä terveydenhuoltohan on ollut sellainen keskustelun aihe, joka koko aika menee huonompaan suuntaan ja on havaittavissa, että jollain tavalla tämä on niin kuin ehkä haluttukin tilanne, koska en jaksa uskoa, että tuolla on 200 apinaa tuolla eduskuntatalossa. Päätökset kyllä puhuvat sitä sen puolesta. Näihin tarvii keskittyä, näihin tilanteisiin, terveydenhuoltopalveluihin pitää saada lisää rahaa. Takataskustahan tuntuu sitä rahaa löytyvän miljardeja, ties minne, tukipaketteihin ja muihin asioihin, mutta sinne Suomen kansalle ei tunnu löytyvän sitä rahaa. Ja tähän on tultava muutos. Hallituksen pitää erota ja porukka pitää laittaa vaihtoon. Ja vakavaan harkintaan pitää laittaa myöskin tämä ero EU:sta, koska kuinkahan moni täällä mahtaa kannattaa sellaista kompostitarkastajaa, mikä tulee teidän omakotitalojen pihoille katselemaan, että onko teillä komposti oikeinpäin siellä jossain nurkalla. Sinä ei tarvitse töitä siellä. Niin, tämä on just tätä hölmöyttä siinä EU:ssa, mistä pitää päästä oikeasti eroon. Puhumattakaan siitä, että siitä on tullut tulonsiirtounioni, mitä se ei todellakaan kuulunut olla. Lisäksi meillä taas kohta vietetään itsenäisyysjuhlaa. Kysynpä vain, mitä itsenäistä on valtiossa, jonka käskyt tulevat ulkomailta. Se on hyvin käsittämätöntä itsenäisyyttä, että emme saa itse päättää meille tärkeistä asioista. Ja tämä sähkön hinta. Tämäkin on aivan tekemällä tehty asia. Taas hyvin yksinkertaista hoitaa tämä asia niin, että suomalaisilla on oma riittoinen energiantuotanto. Se on täysin poliittinen valinta, että meillä ei sähkö riitä tällä hetkellä. Jos meillä oikeasti
löytyisi sitä yhteistä säveltä esimerkiksi näissä energia-asioissa, niin Suomi olisi omavarainen tässäkin asiassa. Huoltovarmuuskeissi tämän koronan suhteen osoitti, että kukaan ei ole hoitanut suomalaista hyvinvointia, huoltovarmuutta ja muita tekijöitä. Esimerkiksi tämä poliisien käyttämä virveverkko on ollut sellainen, että siellä on ollut salaus pois päältä. Sitä on voinut kuka tahansa kuunnella. Siihen on upotettu miljoonia ja taas miljoonia rahaa. Ja on jopa katvealueita, että meidän turvallisuusviranomaiset eivät pysty kunnolla kommunikoimaan. Ja rahaa poltetaan. Ja ihan sama asia tässä terveydenhuollossa. Rahaa palaa ja siitä huolimatta kansalaisten turvallisuus on vaarassa. Polttoaineen hinnasta sen verran, että eipä ole tullut meidän hallitukselle mieleen nämä syrjäseutujen asukkaat. He joutuvat pahimmassa tapauksessa kulkemaan terveydenhuoltomatkoja satoja kilometrejä ja pahimmassa tapauksessa heillä ei ole varaa edes käydä siellä terveydenhuollossa. Ja Kelalta kun kyselet, niin Kela sanoo, että eipä ole katto vielä täynnä, että koittakaa pärjäillä. Tätäkö on se suomalainen hyvinvointi? Minä peräänkuulutan suomalaista hyvinvointia ja sen takia minäkin yritän olla vaikuttamassa näihin asioihin. Ja mitä tässä on aikaisemmin tapahtunut? Meidän vallassa olevat puolueet on myyty, A-katsastus yksityistetty, yleisradiojakelutekniikka on yksityistetty. Tällä hetkellä muuten, että teillä näkyy TV-uutiset, mistä minun käsittääkseni tulee tällä hetkellä vain kokoomus ja vasemmisto ja sun muita uutisointeja, niin sen välittäminen maksaa vuodessa saman verran suurin piirtein kuin mitä tämä myyntihetkellä valtio sai rahaa tämän verkon myynnistä. Tämä ei ole mitään pitkäkestoista toimintaa. Muutosta tarvitaan. Toivottavasti hallitus tajuaa erota ja kansalaiset näkevät tämän tilanteen, missä Suomi tällä hetkellä on. Muutosta tarvitaan. Kiitos. Kiitos Pasi. Kaikki ollaan varmaan samaa mieltä siitä, että hyvinvointia kaivataan ja meillä täällä Suomessa olisi kaikki mahdollisuudet siihen, jos vaan asiat tehdään oikein. Ja muutosta todellakin tarvitaan. Sitten seuraava puhuja on terveystaloustieteen tohtori Kirsi Kautiainen. Tervetuloa. Tervehdys pitkästä aikaa. Täytyy sanoa, että itse en ole aikoihin osallistunut nyt näihin miekkareihin, mutta ilo olla taas mukana. Ja kiva nähdä teitä täällä tämänkin verran. Tietysti aina enemmänkin olisi tervetullut. Hyvinvointiteemaa tässä jatketaan. Kuinka moni teistä tietää, että tänään on itsemurhien ehkäisypäivä? Hienoa, joillakin osui omaan silmään ja se puhuttelee mua henkilökohtaisesti paljon, koska lähipiirissäni on itsemurhakokemus. Kuinka monella sellainen on, eli joku lähipiirin ihminen tehnyt itsemurhan? Joo. Jokainen käsi, joka nousee, niin on suuri tragedia. Eli itse mä olin 20-vuotias vain, kun mun äiti 25 vuotta sitten päätyi itsemurhaan. Ja siinä sitä edelsi paljon pahoinvointia. Ja jo silloin 25 vuotta sitten meidän terveydenhuolto toimi siten, että mun äiti yritti sitä itsemurhaa monta kertaa. Lääkkeillä oli vatsahuhtelussa ensiavussa. Ja miten siihen reagoitiin? Hänet lähetettiin sieltä kerta toisensa jälkeen kotiin. Soitettiin meille omaisille, että tulkaa hakemaan äitinne pois.
Siinä oli itsemurhien ehkäisy 25 vuotta sitten. Ja jos mietitään, missä tilanteessa me ollaan nyt, kuka voi sanoa, että hyvin menee? Itse en ainakaan pysty, koska kun varmaan useimmilla meillä on aika tuoreissa muistissa ne uutiset, miten vanhukset on jätetty täysin yksin ja kärsii. Nuorisopsykiatrian osastot, poliklinikat kaikki ääriä myöten täynnä. Kriisipuhelimet, nuorten kriisipuhelimet ei pysty ottamaan kaikkia soittajia vastaan ja kaikkea. Niin pahoinvointi on tällä hetkellä ihan käsin kosketeltavaa. Lapsiperheet on ajettu taloudelliseen ahdinkoon. Ja montaa koskettaa se, että on niin kuin sen valinnan edessä, että pitääkö työnsä vai ottaako piikin, jonka ei halua ottaa. Mutta samaan aikaan tietää, että se perhe on elätettävä. Että on ihan kuin puun ja kuoren välissä. Ja tällainen, jos mikä sitä pahoinvointia lisää. Ja mitä täällä yhteiskunnassa on tehty sen hyväksi, että me saataisiin tätä pahoinvointia pois? Niin ei oikeastaan mitään. Ja itse, mitä mä en ole poliitikko, eikä musta poliitikkoa saa, koska mä en edes pidä tästä. Varmaan kaikki, jotka ollaan täällä, niin eihän me nykypolitiikasta pidetä. Mutta itse mä koen, että mun täytyy olla tässä mukana sen takia, koska mä haluan aidosti muutosta tuonne terveydenhuoltoon. Mä haluan aidosti, että ihmisten hyvinvointia aletaan ajamaan semmoisilla keinoilla, jotka oikeasti toimii. Et jos me mietitään tällä hetkellä meidän terveydenhuoltoon, niin siellä ei ole mitään keinoja saada ihmisiltä esimerkiksi stressiä pois. Uupunut ihminen saa 2 viikkoa kuulemma sairaslomaa, jos ei halua ottaa masennusleimaa itselleen. Eli siinäkin tilanteessa mä itse hoidan ihmisiä täydentävillä keinoilla ja olen saanut kuulla niitä surullisia tarinoita siitä, että miten ihminen on lopen uupunut, väsynyt, ei jaksa, mutta ei tunne itseään masentuneeksi. Niin siitä huolimatta se masennusleima on itsensä otettava, jos haluaa enemmän sairaslomaa kuin sen 2 viikkoa. Eli meidän yhteiskunnassa meidät laitetaan juoksemaan siinä oravan pyörässä koko ajan kovempaa ja kovempaa. Ja uupua et saa. Sun täytyy vain jaksaa. Tai sit sun täytyy ottaa itseesi niitä kaiken maailman leimoja. Mulla esimerkiksi itsellä mä oon saanut sen masennusleiman aikoinaan, kun mä en jaksanut enää juosta pakoon omaa pahaa oloani. Ja siitä seurasi se, että mä yritin saada itselleni tapaturman vakuutusta. Niin vakuutusvirkailija sanoi mulle ihan suoraan, että kun mulla oli 5 vuoden sisällä se masennusleima itseeni isketty, että mä oon niin tapaturma-altis, että mä en saa sitä vakuutusta. Miettikää, miten täällä ihmisiä oikeasti kohdellaan. Että tällaisiin asioihin me tarvitaan suuri muutos. Me tarvitaan tänne hyvinvointia niin vanhuksille, meidän lapsille, nuorille, näiden lasten ja nuorten vanhemmille, että vanhemmat jaksaa sen kasvatustyönsä tehdä. Et mä itse ainakin, mä en voi sanoa olevani millään tasolla tyytyväinen tähän yhteiskunnalliseen tilanteeseen, mihin meidät on ajettu. Kuinka moni yrittäjä on viime aikoina tehnyt konkurssin? Just luin tänään juttua Jethro Roosterin konkurssista ja siitä, että miten silloinkin suhun isketään sellainen mieletön häpeäleima. Ja autetaanko me ketään sillä, että me tuomitaan ihmisiä epäonnistumisesta. Ja tätä tuomitsemista muutenkin, tätä näkee nyt meidän yhteiskunnassa ihan liikaa. Ja sen takia mä haluaisinkin nyt herättää jokaisen meistä täälläkin ja ne, jotka ei ole täällä, että miten me kohdellaan meidän kanssa ihmisiä. Lyytikäisen Juho tässä jo vähän tästä asiasta puhukin. Et meidän täytyy jokainen tällä hetkellä sen verran kääntää katsetta itseemme, että me pystytään seuraamaan sitä, että millä tavalla minä itse kohtelen nyt muita ihmisiä.
koska pahoinvointia on nyt niin paljon, että sä et voi yhtään tietää, että sekin ihminen, joka tällä hetkellä on ikävä sulle, sä et tiedä yhtään, minkälaisen hiuskarvan varassa se ihminen mahdollisesti elää. Et vastaatko sä siihen vihaan vihalla? Vai otatko sä siihen myötätunnon mukaan ja ajattelet, että tolla ihmisellä on paha olla, kun se kohtelee mua tolla tavalla? Et tällä hetkellä viha velloo täällä meidän yhteiskunnassa ihan liikaa. Ja me jokainen, minä ja sinä, me voidaan omalla esimerkillämme olla muuttamassa sitä. Jollekin kanssaihmiselle täällä kadulla saattaa olla käänteen tekevää se, että näkee vaikka vastaan tulevan ihmisen hymyn. Voisiko se olla sun hymy? Et jos sillä ihmisellä on tosi kurja päivä ja se miettii, miten se jaksaa enää edes huomiseen, niin että me kaikki tuotais omalla olemuksellamme sitä valoa tänne monella tapaa pimeyden keskelle, vaikka täällä nyt aurinko näin kauniisti paistaakin. Meillä tässä yhteiskunnassa näillä verorahoilla, mitä me maksetaan, niin me pystyttäisiin täällä tekemään niin paljon paremmin, ja sen takia mä oon tässä. Ja sen takia mä aion asettua ehdolle myöskin eduskuntavaaleissa. Täällä maailmassa on niin paljon keinoja, joilla edistää hyvinvointia, mutta ne ei ole meidän virallisen terveydenhuollon piirissä. Ja ne pitää yksinkertaisesti saada sinne virallisen terveydenhuollon piiriin, jotta jokainen omasta tulotasostaan riippumatta pystyy saamaan aitoa apua, mikä auttaa siihen pahoinvointiin, mitä me nyt nähdään. Tässä. Tämä tuli taas oikein sydämestä. En ollut valmistellut puhettani hirveästi, mutta sieltä se taas sydämestä tuli. Vielä sen verran sanon. Mä ihan uteliaisuudesta, kun mä huomasin tänä aamuna, että on tämä itsemurhien ehkäisypäivä, niin mä vähän vilkaisin, että mitä tästä päivästä kirjoitetaan tuolla. Ja kirjoiteltiin, että nyt meidän täytyy kääntää katse vähemmistöihin, että vähemmistöjen edustajilla itsemurhariski on kaikista korkein. Mutta mitä nämä kaikki nämä? Kuuluuko lapsiperheet vähemmistöön? Kuuluuko meidän lapset ja nuoret vähemmistöön? Kuuluuko meidän ikääntyneet ihmiset vähemmistöön? Ei. Kuuluuko mun äiti vähemmistöön? Ei. Eli kyllä, katse pitää kääntää nyt ihan koko Suomen kansaan, eikä vaan johonkin pieniin vähemmistöihin, yhtään näitä vähemmistöjä väheksymättä. Me kaikki tarvitaan tukea ja apua näinä rankkoina aikoina. Ja sen takia, kuinka moni haluaa sitoutua levittämään valoa ja hymyä tähän maailmaan? Ihana nähdä noin monet kädet ylhäällä. Hei, kaikkea hyvää teille ja paljon tsemppiä. Me oikeasti eletään rankkoja aikoja, mutta me päästään niiden yli. Varmasti päästään. Mukavaa päivää kaikille. Kiitos Kirsi. Kirsin puheet tulee mun mielestä aina sydämestä, että niitä on kyllä ihana kuunnella. Sitten seuraava puhuja on Vapausfestin isä Pekka Mattila. Tervetuloa. Hyvää päivää. Kuuluuko? Kova puheetorina. Hys, hys. Joo, tervetuloa munkin puolesta tänne Narinkkatorille. Me eletään aivan huimaa historiallista aikaa. Kuinka moni ajattelee niin, että nyt on menossa jotain jännittävää täällä? Huippua. Mä oon Pekka Mattila ja mä oon Kristallipuolueen hallituksessa ja ollut perustamassa tällaista Vapausfestit-liikettä, jossa me voimaannutetaan ihmisiä todella halvoilla ja edullisilla tapahtumilla ympäri Suomen. Ja on myös sitten, omat taustat tulee yritysmaailmasta, joka tuo tähän itselleni todella paljon intohimoa, koska yrittäjiä kyykytetään nyt ihan huolella ja aika monia muitakin kyykytetään. Mutta tässä tuli semmoinen lainaus
vastaan, joka sopii hyvin tähän tilanteeseen. Eli Albert Einstein sanoi, että mielenvikaisuutta on se, että me tehdään samoja asioita ja odotetaan eri lopputuloksia. Ja nyt kun me katsotaan tätä ihmiskunnan historiaa, niin näyttää siltä, että me toistetaan ihan samanlaisia syklejä vuosisadasta toiseen. Eli homman nimi on se, että joku haluaa valtaa, haluaa hallita, ja sitten loput on hallittavia. Ja kansa ei päätä sitä, kuka oikeasti täällä hallitsee asioita. Ja tätä sykliä ollaan menty vuosisatoja, ellei vuosituhansia. Se sama kaava toistuu, eli aina luvataan maat ja mannut, sitten tapahtuu jotain käsittämätöntä, joku romahtaa, ja sitten tulee joku uusi vapahtaja, joka tuo paremman maailman, ja sitten mennään tässä samassa syklissä. Ja nyt mä koen, että meillä on mahdollisuus irtautua tästä syklistä. Kuinka moni täällä haluaa irtautua siitä syklistä? No, kuinka moni haluaisi jatkaa tätä nyt vielä parisataa vuotta eteenpäin? Okei, me ollaan siis suurin piirtein samanlaisessa porukassa täällä. Ja nyt meillä on ihan mieletön mahdollisuus siihen, että tämä sykli loppuu. Ja se tapahtuu siten, mun mielestä, että kaikki valheet tulee pintaan. Onko täällä joku huomannut, että joku on joskus jossain valehdellut ja jäänyt kiinni siitä? Ja nyt tuntuu, että tämä vauhti kiihtyy. Ja musta tuntuu, että Matti ja Teppo oli profetian asialla, eli vauhti kiihtyy ja tuu mukanani juhlimaan. Ja tässähän on aikamoiset juhlan paikat, koska Casey Neistatin videolla hän sanoi, että siis Casey Neistat sanoi, ei Matti ja Teppo sanonut, mutta Casey Neistat sanoi, että kun jokin menee pieleen, siitä alkaa seikkailu. Ja tässähän on nyt hieman seikkailun aineksia. Me ollaan Narinkkatorilla, me ollaan jonkun asian puolesta, liputetaan Suomen puolesta. Ja ollaan sitä mieltä, luultavasti me kaikki, että on aika asioiden muuttua. Kuinka monen mielestä täällä on aika asioiden muuttua? No, olisiko vielä mahdollisuus vähän ääntä siihen, että asioiden aika muuttuu ja me ollaan tosissaan sen kanssa? Yes! Just näin! Ja se tapahtuu rakkaudesta, just niin kuin Juho Lyytikäinen sanoi hienosti, että rakkaudesta se tapahtuu se muutos. Me voidaan silti sanoa rakkaudessa ei sille, mitä täällä tapahtuu. Mutta me pystytään sillä rakkaudella tekemään ihan huimia muutoksia, sillä, että ihmiset voimaantuu. Ja nyt sitten, kun meillä on menossa taas yksi sykli, niin sen syklin nimi on, et omista mitään ja olet onnellinen. Onko joku kuullut tällaista? Onko tämä semmoinen, mitä te olette niinku aina halunnut? Ei. No kuka tätä on sitten halunnut? Petturit. Täältä tulee, että petturit on halunnut sitä. Ja tässähän nyt, kun mä tuun yritysmaailmasta, niin tämmöinen ketterä kehitys on niinku avainsanoja ja semmoinen, että nopeasti testataan asioita. Niin mitäs jos me testattaisikin siten, että otetaan nämä vesselit, Bill Gatesit, Klaus Schwabit, sun muut, ja he ei omista mitään. Ja sitten me voidaan testata, että onko he onnellisia. Mehän voitaisiin tehdä silleen, että pieni kokeilu vaan. Otetaan se porukka siihen, ja sitten me tullaan paikalle, ja sitten, että tjot, nyt, ei, että nyt me sanotaan, mitä te teette. Ja sitten jos Bill Gatesit ja kumppanit intoutuu laittamaan jotain jännittäviä videoita tai salaisia tapaamisia, niin voidaan sanoa, että nyt itse asiassa tämä viruspassi ei oikein onnistu, te ette pääse tänne tilaan, tai teidän internetyhteys vähän nyt on hitaan puoleen, että se videon lataus ei onnistu, Kiinan malli. Ja tässähän on siis taustalla se ajatus, että pieni porukka omistaa ihan kaiken, ja muut, eli he on niitä, jotka hallitsee, ja sitten tavan kansa on niitä hallittavia. Ja tavan kansa ei omista yhtään mitään. Mutta nyt meillä on mahdollisuus sanoa tähän ei.
Mun teorioiden mukaan se on tosi pieni porukka, joka päättää näistä asioista globaalisti, jotka omistaa todella paljon asioita täällä, jolla on paljon valtaa. Mutta meitä on tosi paljon, jotka on sitä mieltä, että tämä ei käy päinsä. Ei käy päinsä, hienoa aktiivisuutta siellä. Ja se tarvii meiltä toimenpiteitä. Jos me halutaan pysyä siinä ja ollaan kilttejä, kuuliaisia kansalaisia, niin vuonna 2030 me ei omisteta mitään. Mutta ehkä sinne ei tarvi mennä. Ja nyt sitten meillä on ihan tuhannen taalan paikka tehdä tähän muutos. Ja mun mielestä siihen tarvitaan 3 askelta, ei mitään muuta. Ensimmäinen askel on se, että me tullaan yhteen. Niin kuin me tullaan täällä. Me tullaan yhteen, koska yhdessä me ollaan voimakkaita. Yksin me ollaan heikkoja. Toinen vaihe on se, että me voimaannutaan. Me toimitaan sydämestä. Me korjataan ne meidän traumat, jotka on aiheuttanut ihmiskunnalle sen syklin. Me tehdään hyvää työtä itsemme kanssa. Ja 3. on se, että me toimitaan. Ja nimenomaan tämä aika on yhteen tulemisen, voimaantumisen ja toiminnan aikaa. Kuinka moni täällä on valmis toimintaan? Minä! Täällä on todella innokas. Onko joku muu, mikä on vielä innokkaampi? Kuka on vielä innokkaampi? On! Ja kuinka moni on mukana siinä, että me toimitaan? Ja kuinka moni on siinä mukana, että me toimitaan sydämestämme? Me tehdään tänne hyvää, tuodaan valoa. Tuetaan toinen toisiamme. Tuetaan niitä, joille on tullut 5000 euron Fortumin sähkölasku. Me tuetaan, nyt on aika toimia ja tukea toinen toistamme. Eli toivotan teille aivan huimaa miekkaripäivää, huimaa päivää ja kiitos, että te olette täällä. Koska juuri teidän kaltaisia ihmisiä täällä tarvitaan. Ja ottakaa lähimmät 1000 ihmistä mukaan seuraavalla kerralla ja tehdään näistä oikein kunnon karkelot. Kiitän! Kiitos Pekka. Tämmöisiä innostavia Pekkoja me tarvitaan kyllä. Oikein useampi kappale. Sitten on, meillä on vielä 3 puhujaa. Suomen Kansa Ensin -puolueen puheenjohtaja Riikka Salmi. Tervetuloa. Kokeillaan, kuuluuko. Hyvää päivää teille kaikille. Kaikki te, jotka olette runsaan joukoin tulleet tänne Narikkatorille tänään. Tiedättekö, mistä te voitte olla tänään todella ylpeitä? Minäpä kerron teille, mistä te voitte olla ylpeitä. Te voitte olla ylpeitä siitä, että teillä on sydän Suomen ja suomalaisten puolella. Antakaa itsellenne aplodit. Tämä mielenosoitus, jonka Juha Korhonen on ansiokkaasti järjestänyt, siitä kiitos tässä vaiheessa Juha Korhoselle, että meillä oli mahdollisuus tulla tänne puhumaan tänään todella tärkeistä aiheista. Tämä mielenosoitus on järjestetty siksi, että meille riittää Sanna Marinin hallituksen sekoilu. Meille riittää velkaannuttaminen. Tällä hallituskaudella on velkaa tehty yli 40 miljardia euroa. Rajaton, täysin loputon rahojen jakaminen muille maille. Eli ulkomaille lapataan rahaa ja lista tällaisista katastrofaalisista Sanna Marinin hallituksen tekemistä päätöksistä on loputon, niin kuin täällä varmaan kaikki tiedätte. On utopistista, kaukana realismista olevaa ilmastopolitiikkaa ja vihreää siirtymää. On EU:n tukipaketteja. Etelä-Euroopan remontteihin meillä kyllä näyttää olevan varaa. Avointa, täysin holtitonta maahanmuuttopolitiikkaa.
elintasot surffareita haalitaan koko ajan jatkuvasti, koska kaikkien muiden ihmisoikeudet menevät suomalaisten ihmisoikeuksien edelle. Jo edesmennyt kansanedustaja Toni Halme sanoi erittäin viisaasti, meidän ongelmamme Suomessa on se, että me ollaan liian kilttejä ja hyväuskoisia. Me uskotaan liian helposti poliitikkoja ja virkamiesten selityksiä ja annetaan niille anteeksi, kun ne hoitaa asiat päin vittua. Se on ihan turhaa armeliaisuutta. Ne pingviinithän on meillä töissä. Kansan edustajat ovat kansalla töissä. Me maksetaan niiden palkat ja ryyppäämiset ja syömiset ja taksilla ajelut. Jos ne mokaa, ei muuta kuin monoa, ei kuin kalossia perseeseen, sanoi Toni Halme. Mokauksia hallituskaudella on sadellut ovista ja ikkunoista. Iloa, valoa ja tanssia on nähty. Vaahtokarkkejakin on syöty. Mitä me ei olla nähty tänä hallituskautena? Oikeita konkreettisia tekoja, jotka palvelevat suomalaisia. Pääministeri Marin puhuu eurooppalaisesta yhteishengestä ja vaatii sitä meiltä. Samaan aikaan, kun terveydenhuolto on täysin kriisissä. Päivystyksissä on vuorokausien jonot, lääkäriaikoja ei saa ja mielenterveys on koetuksella. Tänään tuossa jo aiemmin mainittiin, että tänään on itsemurhien ehkäisypäivä. Se on erittäin tärkeä päivä, koska olemme saaneet lukea, että mielenterveysongelmat ovat Suomen tällä hetkellä suurin ongelma, eikä syyttä. Yli 300 nuorta on tämän vuoden aikana soittanut kriisipuhelimeen ja ilmoittanut halustaan päättää päivänsä. 300 nuorta. Uutena piirteenä on se, että näiden itsemurha-ajatuksien kanssa pyörivissä nuorissa naisten määrä on kasvanut. Epäilen vahvasti, että tämä vihervasemmistolainen ideologinen pelottelu ilmastonmuutoksella kymmenillä sukupuolilla tekee selvää jälkeä. Hallitus ja pääministeri hehkuttaa työllisyyden tukemista samaan aikaan, kun iso joukko kansalaisia ei saa harjoittaa elinkeinojaan. Puhutaan sitten vaikka hoitoalan työntekijöistä, maanviljelijöistä, yrittäjistä. Yhä useampi pieni ja keskisuuri yrittäjä lyö laput luukulle. Edellytyksiä jatkaa ei ole. Sähkökriisiä ei ole hoidettu konkretialla, vaan tempuilla lapsilisien muodossa joulukuussa, mutta ei sillä lapsilisällä sähkölaskuja makseta. Pääministeriä tällä hetkellä ei huoleta kansalaisten ongelmat. Pääministeriä huolettaa maalittaminen. Se, että häntä maalitetaan. Ja Marinin hallitus ajaakin kiivaasti niin sanottua maalituslakia. Me olemme täällä tänään tässä mielenosoituksessa sen vuoksi, että meillä on perustuslaillinen oikeus ilmaista oma kantamme, oma mielipiteemme. Kysymys kuuluu, kuinka kauan? Hallitus aikoo estää tällaiset puheet, jotka ovat päättäjiä vastaan, viranomaisia vastaan, eli ei heille myönteisiä. Pahimmillaan tästä saattaa olla seurauksena vuoden vankilatuomio. Näiden puheiden takia saatetaan jatkossa istua vuosilinnassa. Valtamediasta haluan sanoa sen verran, että valtamedia vie meitä kuin pässiä narussa. Tavallisten ihmisten arjesta selviytyminen on haastavaa. En syytä kansaa siitä. Kansalainen lopettaa oman itsenäisen ajattelunsa median kertoessa sinulle, ketä rakastaa, ketä vihaata, ketä pelätä, kehen luottaa, mitä ajatella ja mitä olla ajattelematta. Eurostoliitto ja globalismia ajavat poliitikkomme tekevät kaikkensa luodakseen yhteiskunnan, jossa ihmiset
ovat ajattelemattomia robotteja, alistuvia ja ilman omaa tahtoa. Mitä me tänään täällä peräänkuulutamme? Kansallishenkeä, suomalaista sisua, yhteenkuuluvaisuuden tunnetta niin kansana kuin kansakuntana. Eurooppa ei meitä tule pelastamaan. EU ei meitä tule pelastamaan. Se on meidän omissa käsissämme. Muutos lähtee minusta, sinusta, meistä kaikista, jos me sitä muutosta haluamme. Tarvitsemme aitoa, oikeaa oppositiota. Sitä ei löydy eduskunnasta. Se löytyy pienpuolueista, joissa täälläkin on nyt 3 vaaliliitossa paikalla. Tämä kannattaa muistaa, kun sinne vaalikopille astutte. Me uskallamme sanoa irti EU:sta, irti NATOsta, jätetään se hakemus sinne hylättynä. Me ei tarvita sitä. Me pärjätään suomalaisina itsenäisinä, omina itseämme päättämässä omista asioistamme. Jotta tästä ei tule maraton puhe, haluaisin puhua teille vaikka mistä, mutta olen luvannut, että en puhu loputtomiin. Haluan vain tähän loppuun sanoa, että pyydän Sanna Marinilta hänen parasta tekoaan hänen hallituskaudellaan. Näytä se, että olet tehnyt väärin ja eroa paikaltasi Suomen kansan takia. Kiitos. Kiitos Riikka. Siinä ei oikeastaan tullut mitään muuta kuin pelkkää asiaa tiiviissä muodossa. Vielä 2 puhujaa ja seuraavana lavalle hyppää Juha Korhonen. Tervetuloa. Kiitoksia. Aikamoinen tilanne Suomessa. Mä oon vähän pettynyt tähän väkimäärään. Mä en tiedä, kuinka vituiksi tää pitää mennä, että tänne saadaan ihmisiä. Nyt aletaan oikeasti huutaa niitä naapureita tekemään tälle asialle jotain. Terveydenhuolto on romahtamassa. Joka kerta, kun mä sanon tän, niin mulle tulee joltain hoitajalta viesti, että hei, se on romahtanut jo. 40 miljardia ollaan tämän hallituskauden aikana laitettu rahaa. Otettu lainaa. Siitä 20 miljardia on lähtenyt maailmalle. Kehitysapuina, elvytyspaketteina ja vielä kruununa tämä Uniberi, minkä Sanna hoiti jälleen kerran niin mallikkaasti kuin olleja voi. Hän lähetti Ruisrokista 1 tekstiviestin, mikä oli valmiiksi kirjoitettu. Mitä me voidaan tälle tehdä? Mä itse olen erittäin epämukavuusalueella politiikassa. Valitettavasti lähdin siihen mukaan, mutta koin, että mä haluan kokeilla vielä tämänkin. Sit mä en tiedä, mitä mä sen jälkeen enää kokeilen. Tiedon välittäminen, jakakaa ihmisille tietoa. Meillä on loistavat somekanavat nykypäivänä. Ja jos me ei saada sitä kautta viestiä perille, niin voidaan tuijottaa vaan peiliin. Hoitajille, meidän terveydenhuolto, mikä on ollut aina ylpeyden aihe suomalaisille, ollaan tosiaan romutettu nyt. Ja se on romahtamassa totaalisesti lähiaikoina. Mitä meidän hallitus tekee sille asialle? Säätää lain, millä ne voidaan pakottaa töihin. Miettikää vähän. He ei mieti sitä, että millä sinne saadaan lisää rahaa, ja 20 miljardia tykitetään jonnekin Eurooppaan Italian taloremontteihin ja maksetaan Saksan kaasulaskuja. Tuntuu, että hallitus toimii kaikessa mahdollisessa Suomea vastaan ja teitä vastaan. Ja sitten kun mä katson tänne torille, täällä on 200-300 ihmistä, vaikka somessa kuitenkin on aika iso meteli tällä hetkellä. Mä toivon, että te alatte herättämään niitä naapureita, sukulaisia, kavereita,
Tämä on meidän kaikkien juttu. Mä oon niin ylpeä, että te olette just tullut tänne. Te olette niitä valmiita ihmisiä, ketkä olette, pystytte herättämään muita ihmisiä. Vaikka sanoin, että mä oon epämukavuusalueella politiikassa, huhtikuun 2. päivä meillä on vaalit. Jos me ei saada näitä uusia tuoreita tyyppejä sinne, mitkä on oikeasti semmosia, mitkä uskaltaa siellä salissa sanoa niitä asioita ja jopa paljastaa niitä asioita. Jos sinne tulee sitä samaa paskaa, mitä siellä on nyt sali täynnä, niin ei tässä mikään muutu. Olkaa tarkkoina siinä, ketä äänestätte. Todella tarkkoina. Jos joku alkaa selittää jostain kompromisseista, niin toivottakaa se helvettiin suoraan. Kompromissien aika on oikeasti ohi Suomessa. EU, lähdetään ekana pois siitä. Moni asia korjaantuu täällä Suomessa, jos me lähdetään EU:sta pois. Huudetaan nyt vähän sille EU:lle, että lähdetään menee siitä. Saa huutaa. Hyvä tarkennus. No joo, Sanna Marinistahan voisi puhua pitkään, mutta ei nyt anneta sille enempää. Noi valtamediat onnistuu hoitaa senkin aika hienosti. Mä en halua tässä pitempään puhua. Meillä on ollut hienoja puhujia. Valitettavasti meillä on ollut ääni vähän hiljaisella täällä. Näitä sattuu aina. Kehitytään tästä ja järjestetään jatkossa myös miakkareita. Meidän on pakko saada tätäkin kautta sitä ääntä kuuluviin. Se, että sen verran haluan sanoa vielä vaaleista. Äänestäkää tänä vuonna. Mä tiedän, että ei paljon hotsita äänestä. Mutta nytten valitkaa tarkkaa se ehdokas. Mä en mainosta tässä erikseen ketään. Mutta se, mikä teiltä hyvästä tuntuu, niin äänestäkää sitä. Käykää äänestyspäivänä äänestää. Jos teillä on silloin menoa, niin käykää ennakkoäänestää. Mutta nyt on tärkeää, että ne nukkuvat äänestää. Siellä on 1,5 miljoonaa ääntä. Niillä tehdään ihmeitä tuonne eduskuntaan. Eduskunnasta me ei yksin pystytä tätä muuttaa. Se on ihan selvä asia. Mutta me voidaan sitä kautta luoda aikamoinen paine sinne toimimaan oikein. Jos me tehdään niiden muista kansanedustajista pieniä siellä, kyykytetään niitä, kerrotaan faktoja siellä, kerrotaan, että ne valehtelee Suomen kansalle, ei toimi kansan mukaisesti tai edukseen, niin kerrotaan se siellä. Aina siellä suorassa lähetyksessä lyödään ne YouTubeen, niiden on tosi vaikea olla siellä sen jälkeen. Mä uskon, että sitä kautta myös pystyy vaikuttamaan. Vielä kerran, herättäkää ihmisiä, se on se kaikista tärkein asia. Niin kuin näette, tämä tori ei ole vielä täynnä. Tämän torin pitää olla kevääseen mennessä täynnä ja ihmiset vaaliurnilla. Niin ikävää kuin se politiikka onkin. Ei mitään muuta kuin yritetään kestää tämä syksy ja talvi jollain tavalla ja lähdetään keväällä muuttaa näitä asioita. Kiitoksia! Täällä on yksi synttärisankari. Tänne. Paula, voitko nousta tähän? Lauletaan hänelle. Come on, Jana. Mm-hmm. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Jana, paljon onnea vaan. Mikki käteen. Eiköhän ne saa mikkiä käteen. Ei ole puheenvuoroa. Kiitos.
viimeisen puheenvuoron jälkeen sitten on mikki vapaa. Kiitos Juhalle. Juhan ääni kuuluu hyvin ja tyyli on oikein mainio. Tuossa kun puhutaan noista miljardeista, niin jotenkin tuntuu kauhean pieneltä, että budjetista löytyy yksinhuoltajille 5 euron korotus johonkin tukeen ensi vuoden ajaksi. Että vähän erilaisista summeista kyllä puhutaan. Mutta sitten on viimeisen puhujan vuoro. Lavalle astuu Vapauden liiton puheenjohtaja Ossi Tiihonen. Tervetuloa. Kiitoksia. On kiva nähdä tämänkin verran porukkaa täällä. Marko laski äsken, että meitä on 500 täällä. Se voisi hyvinkin pitää paikkansa. Enemmän kuin joskus. En puhu pitkään. Minun argumenttini kaikki käytettiin tuossa jo aikaisempien puhujien toimesta. Mä sanon muutaman sanan vaan. Te tiedätte, mikä on Great Reset, mutta meidän kansanedustajat väittävät, että eivät tiedä. Eräs tuttavani soitti 3 kansanedustajalle ja kysyi siitä asiasta, ja kaikki vastasivat samalla tavalla, että se on jotain semmoista salaliittohömppää. Vaikka hän yritti sanoa, että Klaus Schwab on kirjoittanut aiheesta kirjankin, niin ei, se on salaliittohömppää. No, hän tallensi tämän puhelun. Ja mä jaan sen Twitterissä sitten eteenpäin. Se oli tuolta Päijät-Hämeestä tämä kansanedustaja, joka silloin sattui vastaamaan puhelimeen. Niin kyllä pitäisi nyt kansanedustajienkin tietää se, mitä kansa tietää. Ainakin suuri osa kansasta. Meillä on edessä melkoinen talvi. Sähköhinta, tarjoukset on tällä hetkellä 10-kertaisia uusille sopimuksille. Aivan käsittämättömiä lukemia. Ruoan hintaa on saatu nostettua muun muassa Hollannin tapahtumien ansiosta. Siellä yritetään Hollannin maatalous romuttaa, se heijastuu viiveellä tänne Suomeenkin. Jotkut ruoka-aineet on nyt jo 2-kertaistaneet hintansa. Polttoaineiden hinta on edelleen korkealla, vaikka maailmanmarkkinahinta on alhaisempi öljyssä kuin ennen sotaa, ennen Venäjän hyökkäystä Ukrainaan. Ja nyt sitten tietysti kaikki miettii, että tuo ei tiedä sitä, että se sota on ollut jo vuodesta 2014 asti päällä. Kyllä minä sen tiedän. Tämä on kuitenkin laajennus se, mitä Putin teki. Se ei ole oikein. Mutta ei ole sekään ollut oikein, mitä USA on tehnyt Ukrainassa. Siellä on melkoinen provokaatio ollut menossa jo 20 vuotta. Sähkön hinnan, polttoaineiden hinnan, ruoan hinnan lisäksi suurin osa ei varmaan vielä ole tajunnut sitä, että mitä on tapahtunut korkomarkkinoilla nyt ihan 2 viimeisen viikon aikana. 12 kuukauden Euribor hyppäsi 2%. Meidät on totutettu vuosikausia nyt siihen, että raha on ilmaista, korko on nollissa suunnilleen tai 0,5%. Nyt Euribor hyppäsi 2% ja siihen marginaalit päälle niin ollaan lähellä 3%. Monien ihmisten lainan hoitokustannukset koronan osalta 3-kertaistuvat ihan hetkessä nyt. Miettikää, mitä tapahtuu tällaisessa tilanteessa, kun liikkuminen, ruoka ja korkokustannukset, eli asuminen, nousee. Ja koska sähkön hinta, tämä koskee myös yrityksiä, sähkön hinta on noussut niin paljon, että pienet yritykset alkaa mennä nurin. Mitä te teette siinä vaiheessa, kun teiltä menee työpaikka ja kustannukset nousee samanaikaisesti? Henkilökohtaisia konkursseja on tiedossa. Ei näytä hyvältä ensi talvi. Ja sitten kysymys on myöskin energian saatavuudesta. Yksinkertaisinta olisi irrottaa Nord Pool, tämä pohjoismainen sähköpörssi, Euroopan sähköverkosta. Eli pistetään poikki noin sähkösiirtolinjat Viroon ja sitten Norjasta ja Ruotsista sähkösiirtolinjat Eurooppaan poikki. Sen jälkeen Pohjoismaat on omavaraisia sähkössä. Ja mun mielestä meidän täytyy tulevaisuudessa lähteä siitä, että me ei olla riippuvaisia mistään muusta maasta, ei Norjan vesivoimasta, ei Venäjän kaasusta, vaan me ollaan omavaraisia energiassa. Mutta nyt tärkeä asia on selvitä ensi talvesta. Varatkaa polttopuita, ruokaa, vedenpuhdistusaineita,
auttakaa tuttavianne ja kavereitanne, jos tulee tiukka paikka. Koska hallitus ei meistä välitä. Heidän tavoitteensa on saada aikaan kaos, great reset. He ottavat vastaan ne käskyt tuolta ihan muualta kuin kansalta. Ja tämä koskee valitettavasti myös kaikkia kansanedustajia. Ehkä Ano Turtiaista lukuun ottamatta. Ja on siellä persussa pari muutakin, mutta kovin on hiljaista. Ensi keväänä on vaalit. Mä tiedän, että moni ihminen on pettynyt politiikkaan. Se on ihan ymmärrettävää. Niin minäkin olen. Sen takia mä oon itse lähtenyt muuttamaan näitä asioita, koska politiikassa on todella paskaa porukka. Mutta nyt on mahdollisuus yrittää muuttaa sitä. Ensi keväänä pitää äänestää. Se ei ole vaihtoehto, että me ollaan passiivisia. Koska sitä ne nimenomaan haluavat, että me emme tee mitään. Että me ollaan kotona siellä peiton alla ja jupistaa siellä tai vähän somessa. Nyt pitää yrittää kaikkea. Ja poliittinen vaikuttaminen on yksi osa tätä. Nyt pitää saada aktivoitua ne, jotka ei normaalisti äänestä. Ne ja sitten kaikki sellaiset, jotka on kriittisiä myöskin muissa puolueissa. Ongelma on se, että jokaisessa puolueessa on kriittisiä ihmisiä mukana, mutta he on joka puolueessa vähemmistönä. Tämä koskee kaikkia eduskuntapuolueita, isoja ja pieniä. Jokainen ääni tänne näille muille puolueille, isoille puolueille tai eduskuntapuolueille tarkoittaa tukea sen puolueen johdon toiminnalle. Ja sen takia me yritetään nyt koota tällainen kombinaatio, tämmöinen isompi kimppa. Sen takia Vapaudenliitto, jota minä edustan, on kimpassa Kristallipuolueen ja Suomen kansan ensipuolueen kanssa. Ja meillä on aika monta sitoutumatonta ehdokasta myöskin. Nyt meillä on niinku tarkkoja siitä, että onko se ajatusmaailma ihan täsmälleen sen puolueohjelman mukainen. Ja sitten sitä paitsi Kristalleilla ja SKOilla on ihan omat puolueohjelmansa. Ja meillä on vaihtoehtoja tarjota, jos joku miettii, että asettautuisinko ehdokkaaksi. Nyt on kolme puoluetta. Ja sitten kun voi olla vielä sitoutumata, niin nyt kootaan sitä väkeä laajalla rintamalla, seinät leveällä ja katto korkealla. Ja yritetään saada tuonne Arkadianmäelle sellaista porukkaa, joka ajattelee kansan parasta, eikä ole ulkomaisten globalistien ohjauksessa. Minulla ei ole tämän pitempää puhetta. Kiitoksia. Kiitos, Ossi. Tässä oli meidän osuus tämän mielenosoituksen osalta. Kiitos kaikille mukana olleille. Mahtava sää meillä täällä ja hyvä fiilis, ja tästä on hyvä jatkaa. Ja tästä jatkaa Kansan mikki, ja Panu Huhtanen ottaa nyt ohjat käsiinsä. Kiitos munkin puolesta. Joo, kiitoksia. Mahtavaa työtä Vapauden liitolta ja Juha Korhoselta ja kaikilta. Joku sanoo, että on hyvin väkeä, joku sanoo, että on niin kuin okosti väkeä. Mun mielestä on ihan okosti väkeä. Tämä oli hyvä, tämä ensimmäinen, nyt lähdetään haastamaan tosi kovaa. Ja tosiaan kansanmikki. Tämä on ihan strateginen valinta, tämä, että toi on mun omalla mielenosoitusilmoituksella. Tuo kansanmikki tarkoittaa sitä, että mä nyt kannan sitten sen järjestäjän vastuun puheesta. Ja voin sanoa, että sensuurin kynnys on erittäin korkea. Ja mä ymmärrän hyvin sen, että täällä oli monia hyvinkin semmosia, sanotaanko poliittisesti kuitenkin korrekteja puheita. Ja niin se pitää ollakin. Tässä on nyt kolmen puolueen ainakin Vapauden liitos. Tässä vaaliliitos, ja sitten jos mennään, haetaan sitä isompaa kansansuosioa, niin ne kuitenkin kansan keskimäärin on erittäin konservatiivista kaikkialla Suomessa erityisesti. Ja silloin se puheen taso pitää olla semmoinen kuitenkin äärilaillinen, kannatetaan pelkästään laillisia keinoja asioiden muuttamiseksi, mutta se on musta ihan ok. Ja näin se pitää ollakin, jos halutaan menestyä vaalissa. Mutta mulla on tietysti, ne jotka mä oon seuraillut vähän 7 vuotta jo ollut suhteellisen radikaali asenne tähän hommaan. Ja se,
Voin sanoa, että on vielä kesän aikana radikalisoitunut lisää. Poliisille terveisiä. Very bad news. Ja sen takia tämä on tosi järkevää, mitä tässäkin oli Juhan kanssa hyvässä yhteisymmärryksessä. Tämä ei ole mikään vastamiekkari eikä mikään provokaatio toi kansanmikki, vaan se on mietitty juttu, koska siellä kansa tulee olemaan syksyn ja talven aikana erittäin raivoissa, erittäin vihaisia. Ja silloin, jos ollaan puolueita ja ollaan vieläpä vaaliliittopuolueita, jossa pitää muistaa myös se, että siellä on kristallit, jotka oli täälläkin hyvin rakkaudellisia puheita, ei mulla rakkauttakaan vastaa mitään. Ja sitten on ehkä SKL ollut vähän semmoinen niin kuin maahanmuutos, vähän kovempaa linjaa, ja sitten Vapauden liitos on tosi laaja kirjo. Mutta joka tapauksessa täytyy miettiä myös kristallipuolueenlaisia. Eli eihän Vapauden liitto voi ottaa siis vaikka minua ehdokkaaksi, vaikka siitäkin puhuttiin hyvässä yhteisymmärryksessä, mä sanoin, että se ei ole kenenkään etu, että mä lähden Vapauden liittoon. Mun puheet ei tule olemaan tämän syksyn ja talven aikaan niin kuin, ne on erittäin kaukana mistään rakkaudesta. Ne on lähinnä erittäin vihasta, erittäin raivokasta, erittäin hyökkäävää. Tulee olemaan. Tuutte kuulemaan multa vielä, niin kun te et ole vielä kuullut mitään. Enkä tältä korokkeelta aio. Tällä korokkeella ei lähde verenkeitin päälle. Se lähtee sitten tuolta maan tasolta. Ja mun omilla äänilaitteilla. Mulla omalla miekkari-ilmoituksella. Mä kannan vastuun jokaisesta omasta sanastani. Mä en halua, että kukaan muu joutuu sit kantaa vastuut. Mä en halua, että tää Vapauden liitto, vaaliliitto, edes VKK. Eli mä en ole myöskään sieltä. Mä en ole myöskään VKK-ehdokas. Vaan mä kerään 100 nimeä niiltä kansalaisilta, joilla on niin kuin mitta erittäin täys. Älkää kirjoittako mun listaa tukinimeä, jos te tuutte sitten valittaa, että miksi sä sanoit noin ikävästi. Jollain tuli paha mieli. Toivottavasti tulee, varsinkin tuo hallituksessa eduskunnassa. Toivottavasti kaikille niin tulee paha mieli. Toivottavasti Sanna Marin rupeaa itkemään. Niin kuin hän on jo julkisestikin itkenyt. Toivottavasti hän kuulee, että on kaikki puheet, mitä pidän, niin kauan kuin hän nyt vielä keikkuu tuo pääministerinä. Toivottavasti kaatuu jo huomenna. Mutta mä toivon, että he itkee joka päivä, kun se kuulee. Että aina kun se kuulee minusta mitään, niin mä toivon, että se itkee ja kärsii. Mutta täällä on muuten ne listat. Sekä Tiina Keskimäki kerää uusmaalaisilta nimiä. Mä kerään helsinkiläiset. Mä lähden Helsingistä ehdolle. Vain Helsingissä asuvat, Helsingissä äänestävät, Helsingin vaalipiireistä. Voi, kun löydätte Tiina Keskimäen, hänet löytää usein komeen tukkapehkon mukaan. Missä Tiina on nyt, että se voisi pitää ääntä? Vai onko se jossain tauolla? Mutta kyllä se tuohon kansanmikillekin tulee varmasti listoineen sitten. Mutta tässä oli ainakin 5-10 minuutin puheaikarajoitus ja tarkoitus oli vain lyhyesti kansanmikkiä. Se tapahtuu tuossa 10 metrin päässä, että ei ole vaikea löytää. Muutamia puhujia on siihen jo varannutkin puheenvuoroja. Ja tosiaan se idea tässä, se viimeinen ajatus, siis poliittinen, siis strateginen, vaalistrateginen ajatus, minkä takia en lähtenyt sitten, kun VKK:ssa hän ei pitänyt olla puoluevaltaa, ei pitänyt olla harjauksia, ehdokkaiden kampanja ei pitänyt rajoittaa. No, sieltä lennettiin Tiina Keskimäen kanssa, kun tikat ulos. Eikä meille edes sanottu mitään syytä. Mutta kai me persoonana ollaan sitten niinku vähän liian radikaaleja VKK:lle. Eli siellä, ja sekin on ymmärrettävää, VKK on eduskuntapuolue. Yksi Anna Turtiainen, eduskansanedustaja, hekin joutuu sillain puhumaan kuitenkin sillain varovasti. Et mun mielestä ainoa oikea ratkaisu sen jälkeen, kun VKKkin osoittautui, että siellä on kyllä tämä sama puoluevalta, niin kuin kaikissa puolueissa on lopulta. Johto sen päättää, miten mennään.
niin ainoa oikea ratkaisu on lähteä eduskuntavaaliin mulle. Ja varmasti Tiina Keskimäkikin on varsin vapautunut ja tyytyväinen siihen, että nyt ei tarvitse enää pelätä sitä, että joku vetää tehdä eka vaalityötä tässäkin puoli vuotta. Ja sitten viimeisenä päivänä, kun listoi viedään, vedetään nimi yli. Että sillä tulee vähän semmoinen ehkä petetty olo. Niin silloin, kun sulla on se 100 kunnon kannattaja, jotka nimen on laittanut, niin sä tiedät, että ettekä ne nimi periaatteessa saa sitten enää pois, kun te laitatte. Harkitkaa siinä vaiheessa, kun kirjoitatte. Sitten me vedetään ihan oma linja, omat puheet, omat ajatukset, oma politiikka. Se on semmoinen diktatuuri, mutta se on ainoa, millä kukaan ei ala sitten ulista siitä, mitä mäkin tuun sanomaan syksy ja talven mittaan. Sitä oikeat teille ei ole, vaikka nimen olette listaan laittanut. Mä teen just niin kuin mua huvittaa. Mutta kohta jatkuu tossa ja tässä porukat saa näitä isompia kamoja purkaa pois, niin jatketaan noilla. Tulkaa kaikki käyttämään omaa ääntä. Voin sanoa, että aika raju saatte tykittää, että joudun teitä hillitsee. Että jes, kiitos. Hyvää päivää, Suomen leijonat! Hyvää päivää kaikkialla, Suomen leijonat! Ehdokas. Mutta mennään niihin makroasioihin. Minulla on pelkästään hyviä uutisia teille. Älkää olko murheellisia. Suomi ei ole sodassa Venäjän kanssa. Yhtään laukausta ei ole Suomesta ammuttu, eikä ole myöskään Venäjältä. Minä olen rauhan puolustaja ja rauhan ihminen. Ja minä aion jatkaa tällä tavalla. Koska minä valmistaudun olemaan kansanedustaja, minun täytyy olla selkeä linja. Ja minä olen nähnyt näitä pinssilöitä nyt näiden kansanedustajien rinnassa ja pääministerinkin. Ja jotta minä teen sen vaalikampanjan, että minulla pysyy tämä tavoite. Minun lippuni on Suomen lippu ja minun maani on Suomi. Niin, se on se mielipide niin, että minä sanon, että täällä on muutama, jotka ovat provosoineet Venäjää vastaan ja
se ei ole suomalaisten tapa, ei ainakaan niiden, jotka asiasta paljon ymmärtävät. Meillä on kallis perintö, jonka me olemme saaneet. Ja minä tässä esittelykirjoituksessani olen kirjoittanut, että minulla on kaksi isää. Molemmat, kasvatusisä ja tavallinen isä. Molemmat taistelleet sodossa. Minulla on muuten viisi niitä isiä. Ja yksi on tuolla ylhäällä. Tämän suun soiton ovat Venäjällekin päin agitoineet vain muutamat henkilöt Suomesta. Ja se ei ole oikeastaan luvallistakaan. Siitä tulee mainehaitta Suomen valtiolle. Huutakaa sitten, ettei mene 10 minuuttia. Minä menen nyt makroasioihin. Ensimmäinen kohta, numero 1. Hoitajat. Terveisiä sinne eduskuntatalolle, Sanna Marin ja koko hallitus. Te olette aiheuttaneet tämän kaaoksen, joka täällä terveydenhuollossa on, nimenomaan te. Ja pykälä 48. Kuinka te kehtaatte? Minä sanon hoitajat, älkää lannistuko, älkää masentuko, älkää erotko perhitistä. Lähettäkää Tromsön kaikille paikoille, jossa siellä on monta vanhainkotia. Lähettäkää kirje, suora kirjan ja katsokaa, kuka on osastohoitaja. Sanokaa, että minä olen töissä ensin perushoitajana ja sen jälkeen sairaanhoitaja. Älkää lannistuko, älkää antako periksi. Ja Saarikolle minä sanon terveisiä. Älä viitti höpöttää, että mukamas ihmisiä kuolee hoitajien tähden. Heitä kuolee sen tähden, kun te siellä olette siellä eduskunnassa aiheuttaneet tämän kaaoksen. Te olette hävyttömästi kohdellut hoitajia ja aiotte edelleen kohdella jopa, että poliisit hakevat hoitajia töihin. Tämä on aivan hävettävä. Minä en ehkä kehtaa siellä sanoa siellä Norjassa, että meillä on tämmöinen hallitus. Se oli hoitajista nyt sitten. Sitten mennään. Kiitos! Joko on 10 minuuttia. Seuraavaksi tulee lapset ja seniorit. Heti kun minä tulin Norjasta, niin minä sain kutsun. Ja minua kutsuttiin, minä olen vain varavaltuutettu. Minut kutsuttiin puhumaan vanhusten asioista ja minä olen sitten puhunut. Ja nyt kun minä menen valtuustoseminaariin ja valtuustokokoukseen, me lähetämme yhdessä tiedon annon. Tämä kaikki hallinto, himmeli, sote, se on ihan typerä keksintö. Pitää korjata sikä, mikä toimii, eikä ruveta kehittelemään tämmöistä hallintohimmelin sotea. Minä näen tämän jo läpi, että tämä ei ole ollut oikein, mutta tämä on sosiaalidemokraattien ja keskustan unelma. Seuraavaksi kolmas kohta. Onkohan täällä Vanessa? Vanessa Ulsen. Vanessa saisi vähän kääntää mua, mutta mä kysyn, mitä tämä tarkoittaa? Nor sier näi. Kuka kääntää? Nor, pikkupoika, pieni, 12-vuotias, on aloittanut protestin Norjassa. Minä muuten kiitän tässä välillä Ilkka Tiaista, että tämä mä ongen Ilkka Tiaisen tiedosta. Kiitos, mutta missä on Ilkka Tiainen? Ja Norjassa pikkupoika on menettänyt 3 vuotta elämästä. Hän menee kuninkaanlinnan eteen ja hän haastaa kuninkaan. Ikke vaksineere bana. Ei rokoteta lapsia. Ei oteta näytteitä, PRC-näytteitä. Ei rokoteta. Ikke vaksineere bana. Se on nyt niin. Tämä on loppu tämä puhe. Joo, mä ajattelin semmoista, tuossa ainakin Jaana Kavonius, monet odottaa varmasti hänen, hänellä on ehkä varmaan vähän pidempi puhe, että tämmöiset hyvät tunnetut puhujat ja hahmot saa sitten vähän pidemmän. Ja pyritään niin kuin ihan peruskansan mikki johonkin aika 5 minuuttiin, ja nyt tässä tulee ainakin, jotkut on saanut, että pitää lähteäkin ja muut, että semmoisia, että nyt tulee varsin
napakoita lyhyitä puheita, pari kolme, ja sitten sit Jaana saa vähän, varmaan kaikki haluatte kuulla Jaanaa vähän pidemmälti. Et tiedä, jees. Näin mäkin, niin minäkin haluan. Siksi mä oon diktaattorina näin päätin. Yes. Mä oon ollut kolme kertaa Kansanmikissä aikaisemmin kertomassa kolme erilaista tarinaa isäni sota-ajoilta. Mut nyt vaihdetaan aihetta. Nyt siirrytään maatalouteen. Kun mun isoveli oli 20, niin hän lähti Englantiin kesätöihin tommoseen maatilaan. Ja hän tuli sieltä innokkaana takaisin ja sanoi mun isälle, että hän meinaa alkaa maanviljelijäksi. No, mun isä on koko työuransa ollut maatalousjärjestön töissä tämmöisenä maatalousneuvojana. Ja mun isä sanoi mun isoveljelle, että Suomen maatalous tulee menemään päin helvettiä. Eli valitse toinen ura. Ja mun isoveli valitsi toisen uran. Mutta miten mun isä on voinut tietää jo 50 vuotta sitten, että Suomen maatalous on menossa päin helvettiä? Ja nyt harmittaa tietysti, että en voi myöskään häneltä kysyä, koska hän syntyi 104 vuotta sitten, eikä ole enää täällä keskuudessamme, eli en voi kysyä. Mutta miten hän on voinut tietää 50 vuotta sitten jo, mihin maatalous on menossa? Morjesta kai! Hieno entras! Hyvä Jari! Testas nyt! Hyvin lähti! Testas nyt! Morjesta kaikille! Hieno tapahtuma, kiitos Juha! Hienosta tapahtumasta, kiitos Panu! Open Micista! Mun nimi on Jari Huskonen. Espoosta. Mä oon sen pahamainen VKK:n eduskuntavaaliehdokas ESVAALeissa. Ja mun mielestä miekkarit yleensä voimaannuttavia tapahtumia. Mä toivoisin, että pistettäisiin ihan älytön metkala päälle. Me ollaan seisottu, jalat väsyy, selkä väsyy. Voitaisko me vähän pomppia ja sitten aletaan huutaa kimpasta. Tässä on hyvä akustiikka. Pompitaan vähän ja sitten aletaan huutaa. Jauhojengi! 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 Jauho jengi! No niin! Yes! Hyvä! Alright! Mä oon yliinnokasta. Okei, siis viimeiset pari vuotta tää, tiedätte mistä puhutaan, niin on jakanut Suomen kansalaiset aika kahtia. Mut nyt, tulevana talvena, me ollaan samalla viivalla, koska kaikille tulee se iso sähkölasku. Ja mä toivon, että kun se sähkölaskut vaan paisuu tuosta talven myötä, niin me uskalletaan työpaikallakin jutella niiden kollegoiden kanssa tai vapaa-ajalla sukulaisten kanssa. Me ei uskallettu puhua taudista tai piikistä, mutta sähkölaskusta uskalletaan puhua. Et mä toivon, että tämä energiakriisi yhdistää Suomen kanssa takaisin. Ja näissä miekkareissa on muitakin kuin polioita. Et siitä pistäkää sanaa eteenpäin. Otetaanko vielä toinen huuto? Sekin on tuolta kesärannasta. Se on se Kesärata 22, onko tuttu biisi? Jos mä huudan, se on muija. Se on tissi. Se on muija, kaks muija. Se on tissi. Se on tissi. Se on tissi. Se on tissi. Mä huudan, se on tissi ja te huudatte kaks muijaa. Se on tissi. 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 Kaks muijaa. Kiitos. Hyvä.
olisikohan tässä ne lyhyet, napakat, varatut puheenvuorot? Olisiko Jaana Kavoniuksen aika? No, joo, otetaan sut Jaanan jälkeen vaikka sitten. Joo, tervetuloa. Kuuluuko? Mä oon Jaana Kavonius, oikeustaistelija ja lohjalainen juristi, tänään 56-vuotias ja myöskin poliisien kiduttama ihminen. Mä oon julkaissut kuvia, kuinka keväästä ja kesästä aikaan Lohjan poliisi Taina Äijälä, Matt Sjöholm, Rauli Salonen ja Markku Kukko sitten Lounais-Suomessa ja Aleksi Sulkko on kiduttanut mua niin, että mulla on tullut verisuonivaurio. Ja mä oon laittunut 44-kiloiseksi, että niillä on ollut ihan tappamismeininki, kun ne ei uskalla julkisesti tappaa mua tämmöisellä torilla. Mutta siitä huolimatta, mä oon täällä tänään ja on iloinen ollessani elossa ja on pirun kiukkunen. Ja multa ei ole tätä oikeustaistelutahtoa kyllä saanut lähtemään edes kiduttamalla, eikä tuu onnistumaan, eikä mun suuta enää saa tukkoon sakottamalla, eikä millään mullakaan, että tulkaa vaikka katsomaan mua Hämeenlinnan vankilaan, jos ne tyrkkää mulle jonkun tekaston syytteen, kun nykyisin siis pahin rikos on toi totuuden kertominen. Ja se on paha tälle mafialle. Eli virkamafiaverkosto Suomessa kattaa poliisissa esimiestason henkilöitä, aluesyyttäjävirastossa, tämän koko hallituksen, Sanna Marinin, Sauli Niinistön, osan tuomareista, asianajista, ja ne elää täysin lainsäädännön ulkopuolella niin sanotussa oikeusvaltiossa, jota ei ole olemassa. Ja koska me ollaan tänään täällä vaatimassa tämän hallituksen eroa, ja mäkin vaadin sitä, eli tämä on rikollista toimintaa Suomen oman kansan vahingoksi, mitä tekee Sanna Marin, ja se pitäisi koko hallitus vetää viemäristä. Ja sen takia mä laulan sen muistutukseksi, mitä me ollaan täällä. Haistakaa paska koko valtiovalta, ette osaa muuta kuin kusettaa. Muutenkin touhu tuntuu holtittomalta, kaikki pitää kerralla erottaa. Ja sit mulla on juridiikkaa tähän erottamiseen myös virkamafia-sivulla, käykää tutustumassa. Ja haluan kiittää myös erityisesti tänään kaikkia niitä suomalaisia, mitkä täällä vaikeassa tilanteessa jaksaa uskoa totuuteen, toimii totuudellisesti, taistelee tämän isänmaan puolesta. Ja erityisesti kiitän myös assistenttiani Sannaa, joka on tukenut mua kaikkina vaikeina aikoina. Ihania kannattajia, jotka on lähettänyt tsemppiviestiä, kauniita kiitoksia tästä elämän tehtävästä, mitä me tehdään. Kaikki täällä torillakin olevat vaikeassa tilanteessa. Suomi on tuhottu tällä hetkellä tahallaan ja tämä on agenda eikä mikään salaliitto. Silloin on helppo nauraa, eli nämä kaikki agendamukaiset asiathan toteutetaan tahallaan Suomen valtion tuhoamiseksi ja suomalaisuuden ja meidän suomalaisten tuhoamiseksi. Meidät laitetaan kyykkyyn velkuuttamalla, tuhoamalla maatalous, sote ja koko meidän infrastruktuuri. Ja sen tekee meidän oma hallitus. Meidän pahimmat viholliset on tällä hetkellä valtion sisäpuolella ja tuolla tolppatalossa. Ja ne voi hävetä itseään nämä paskiaiset, jotka on tämän maan tähän tahallaan laittanut. Ja ihmeellistä on se, että mitä tarvitaan, että suomalaiset lähtee liikkeelle samalla tavalla kuin tuolla ulkomailla, eli kansakadulle. Ja mä tuun paukuttaa somessa ja joka paikassa tätä totuutta niin kauan, että se menee jakeluun jokaiselle puoluetaustasta tai vaikka ei kuulu puolueeseen, niin siitä riippumatta. Tätä kansaa ei pelasta yksi Jaana, mutta yksi Jaana voi tuoda sen totuuden valomiakalla tai ilman puhumalla ja laulamalla. Ja somessa ja käymällä kiertueella, ja niin me ollaan Sannan kanssa tehty, oltiin myös nälkälakossa siis viime vuonna juuri sananvapauden puolesta, koska jos sananvapaus viedään, silloin sen alla voi tapahtua mitä vaan. Ja tähän agendaan pyrkii tällä hetkellä täysin mätä korruptoitunut meidän virkamieseliitti ja meidän hallitus. Anna-Maja Henriksson on rikollisten kumppani, joka tulee estämään sananvapautta tahallaan. Ne valmistelee tällaista maalittamislakia ja sitä vastaan pitää kaikkien suomalaisten ymmärtää taistella. Me ollaan itsenäinen valtio ja demokratia vaan niin kauan kuin meillä on sananvapaus. Meillä on täysin mätä valtaeliitin, korruptoituneen valtaeliitin haltuunsa ottama valtamedia, mikä tuottaa pelkkää propagandaa.
ne eivät ole oikeita uutisia. Mutta valitettavasti meillä on myös nukkuva kansa tällä hetkellä ja ensi talvi tulee olemaan kova. Ja jokaisen kannattaa hankkia elintarvikkeita, varautua siihen, että sähköt menee poikki, että on varalämmitysjärjestelmiä. Me ollaan hankittu puita, vene ja ruokaa. Ruokaakin kannattaa varastoida eri paikkoihin, koska esimerkiksi bolsevikithan teki niin, että ne kävi sitten ottamassa ihmiseltä ruuat pois kotonta. Ja tämä, voitte olla varmoja, että some laitetaan poikki, sananvapauden rajoitukset lisääntyvät, perus- ja ihmisoikeuksien loukkaukset lisääntyvät. Ja sen totuuden kertomisen estää myös meidän korruptoitunut poliisi- ja syyttäjälaitos, jotka ajaa syytteitä Raamatun siteeraamisesta, mutta ei ainoastakaan näistä Sanna Marinin ja valtaeliitin rikoksista. Ja tämä eliitti on säätänyt itselleen lait, jotka kaveriverkosto on juntanut kasaan sen takia, että ne ei joutuisi mihinkään laissa säädettyyn rikos- ja korvausvastuukseen Suomen kansalle. Siellä on tämmöinen syytesuoja, jossa edellytetään 10 kansanedustajan ministerivastuun toteuttamiseksi. Se on ihmisoikeussopimuksen yhdenvertaisuusnormin vastainen kansallinen lainsäädäntö ja sellaisena mitätön. Ja täytyy olla kansalaisrohkeutta todeta, että meillä on tällä hetkellä paljon lainsäädäntöä ja etenkin sen soveltajia, jotka toimivat rikollisella tavalla. Sanna Marin on rikollinen, joka on vapaalla jalalla. Laitetaan se yhdestä vankilaan! Ja me pidettiin Sannan kanssa kiertue tuossa elokuussa otsikolla Poliisi on Suomen suurin mafia. Ja mä siellä olen julkistanut nimet poliiseista, jotka varmuudella kuuluu virkamafian verkostoon, tekee rikollisia tutkinnantappopäätöksiä estääkseen näiden oikeiden rikosten tutkintaa, leipoo tekaistuja syytteitä kansalaisaktivisteille ja niitä poliiseja valitettavan paljon. Ja siinä on olemassa siis poliisien ja syyttäjien, muun muassa Helsingin poliisilaitoksen Vuori-niminen henkilö, ja sitten se on tehnyt tämmöisen Harri Lindberg-nimisen aluesyyttäjän kanssa tämmöisen salaisen muistion, missä kehotetaan poliisia tekemään tutkinnantappoja. Oikeusasiamies on jo todennut 2019 Lounais-Suomen poliisin toiminnan laajasti rikolliseksi toiminnaksi, eli sen havainnon on tehnyt muutkin kuin minä. Mutta mikään ei ole muuttunut. Poliisien syytteen rikollisuus ja niillä tutkinnantapoilla mahdollistettu rikollisuus jatkuu. Niin kauan kuin meillä on rikollisia päättäjiä, tämä maa on tuhoon tuomittu, mutta niin kauan kuin meillä on tässä kansassa taisteluhenkeä ja älykkäitä ihmisiä, mitkä ei lopeta omien aivojen käyttöä, niin kauan meillä on toivoa. Ja niin kauan kuin mä oon elossa, mä pidän sitä toivoa yllä. Mä oon ollut vähän köhässä, katsotaan kuinka laulu sujuu, mutta mä tähän lopuksi toivon, että kaikki yhtyis tähän Finlandian ensimmäisen säkeistön. Lauletaan se yhdessä, kunnioitetaan suomalaisia, jotka on taistellut tämän maan itsenäiseksi. Ja käykää kaikki katsomassa. Mä oon äänittänyt ja Sanna videoinut kauniin videon Evakon laulun. Se on nähtävissä ja kuultavissa Instagram-sivulla ja Telegramissa. Se on myös kunnioitus mun isoäitiä kohtaan, joka joutui evakkona lähtemään kauniista Karjalasta. Ja tämä maa on taistelemisen arvoinen ihan yhtä paljon kuin silloin sodassa. Älkää kansalaiset unohtako sitä. Kertokaa se viesti kaikille ihmisille, jotka tapaatte vastarinnasta huolimatta, koska totuus tunkee läpi silloin, kun on sinnikkäitä ihmisiä sitä totuutta tunkemassa. Olkaa siinä joukossa. Eli nyt mä toivon, että kaikki laulaa yhdessä tämän Finlandian ensimmäisen säkeistön. Oi Suomi, katso sinun päiväs koittaa, yön uhka karkoitettu on jo pois. Ja mun kiuru kirkkaudessa soittaa, kuin itse taivaan. Kansi sois, yön vallat aamun valkeus jo voittaa, sun päiväs koittaa, oi synnyin maa.
Kiitos Suomen kansa. Joo, kiitos Jaana ja kiva, että yleisö sai nyt päivän Jaana-annoksen. Yes. Jatketaan, pyritään, jos ei ole uusia puhujia, vaikka 5 minuuttia. Ja mä tuun sitten vähän koputtaa olalle, jos jollain tavalla lähtee kauhean pitkäksi menee. Niin. Tervehdys kaikille. Olen Terho Anttolainen, SKE-hallituksen jäsen ja eduskuntavaaliehdokkaana Hämeessä Lahdenpäässä. Ja voin tässä lohduttaa, että tällä naamalla en voi kiihdottaa mitään kansanryhmää. Mutta olen sen verran kerron itsestäni, että olen ollut Nastolassa ja Lahdessa valtuutettuna ja tarkastuslautakunnan varapuheenjohtajana ja Päijät-Hämeen liitossa myös yli kunnallisissa päätöksissä tekemässä. Ja näissä hommissa olen ollut yli 5 vuotta, joten sellaista kenttäosaamista on päästä jatkoon toista kuin muilla ja näen sen hyödyksi koko kansalle ja olen aina palvellut kansalaisia, heidän oikeusturvaa ja tällaisia asioita huolettanut ja on paljon vaihtoehtoja, tiedän maataloudesta, Lahdessa päin on maataloushommaa ja on tyttö on sairaanhoitaja, tiedän siltä kentältä ja kansa voi nyt yli linjan, yli puolueen linjojen kaikkialla huonosti ja meillä on syytä korjata tätä ja parantaa ja purkaa järjestelmää. Ja sitten sanoisin, että tällaista, mitä hallitus nyt on tehnyt kansaa kohtaan, se koskettaa kaikkia, myös köyhiä, myös keskiluokkaa. Ja tällaiset niin kuin asiat on korjattavissa, jos vaan löytyy tahtotilaa. Ja nythän hallitus istuu hillotolpalla nuolemassa, eikä halua tehdä päätöksiä, koska he nauttii tästä hyväveliosaamisesta. Että mulla on sellaista tietoa ja osaamista, ja katson olevani työkalu kansalaisille tuolla edessäpäin, mikä on kaikille hyödyksi. Ei tässä tämän kummempi, että ruvetaan töihin. Kiitos. Joo, rohkeasti vaan. Tulkaa muakin keskeyttämään, jos mä pidän tässä. Tai jos joku oli jo pyytänyt tai odottaa kovasti, niin tulkaa vaan tähän väliinkin pitää puhe. Joo, tossa tuli tietysti paljon jo tuossa, teilläkin on pitkä päivä, miekkari seisominenkin on sinänsä hyvää kuntoilua, tässä vähän liikkuu. Nyt tänään ei tarvitse kylmissään liikkua, mutta talvella pitää vähän pomppiinkin koko ajan. Mutta toivottavasti olette viihtynyt joitain asioita, mitä on itse pohtinut. En noita yleispoliittisia, kaikki varmaan, ja voin sanoa, että varmaan olin samaa mieltä kaikkien tuon Vapauden liiton ja pienpuolueiden vaaliliiton tilaisuuden puhujien kanssa. Tuskin kenenkään kanssa voi sanoa, että olisin erimielinen. Niin en niitä toista. Niin yritän aina niinku niitä, että mitä, kun tässä on 7 vuotta tämmöisenä aktivistina ollut, niin sitä jotenkin elää todella semmoisessa erikoisessa tajunnan tilassa. Et se sota, tämä aatteiden sota täällä kadulla on aika kovaa ja väkivaltaa on tullut vastapuolelta, antifääri, vasemmisto, kurdiaktivistit, hakannut luita poikki tuolla miekkaritilanteissa ja muuta, niin siellä vähän ehkä siistä asioista. Ja tämä nyt oikeastaan tämä maalituslaki on nyt siis, toivottavasti te kaikki olette jo ymmärtäneet, varmaan täällä vieläkin olevat on niitä, jotka todellakin ovat ymmärtäneet sen, mitä se tarkoittaa. Siis se tarkoittaa siis täysin totaalista hallinnon kontrollia, kaikkea kansalaisaktiivisuutta, kansalaisvaikuttamista, kansalaisten sananvapautta. Se tarkoittaa sen loppua. Siis nämä ryhmät, joita maalituslailla nyt suojellaan, mä toivoisin ainakin, että myös nämä mielenosoituspuheet, joista mua on monesti moitittu, että olen hieman aggressiivinen, retoriikkani ei ole sitä rakkaudellista, mitä tässä kuultiin. Ihan hyvä, että semmoiseenkin joku vielä uskoo. Mutta se, mitä nyt olen huomannut, ja täytyy nostaa kyllä yksi nimi, jota multa on täällä moni kysellyt. Eli Lauri Paavola ainakin Twitterissä oli ja on kiinnittänyt huomio
Latte, annetaan Latelle aplodit. Niin tutustuin kaveriin viime syksynä, otettiin tonne Tokenilla tää T-Studio-ohjelma-konsepti, mikä siitäkin kiitos Korhoselle, saatiin oikein hienossa studiossa tehdä näitä striimejä lähetyksiin. Mut sinne otettiin Latte Paavola puhumaan, hän on niinku itse tuli julkisuuteen meidän kautta, että hän on itä-helsinkiläinen huumediileri Lauri Paavola. Häneltä saa puhelinnumero ja osoitteen ja kaikki muutkin tiedot, jos haluaa mennä kylään tai että. Mutta omalla nimellä tuli huumediilerinä ulos älykäs 27-vuotias kaveri. Et miettikää sitä. Kaikki hakekaa hänen tupetili White Rabbit Inc. Menkää vähän kuuntelemaan, mitä kaveri lataa. Niin sitten tehtiin pari-kolme lähetystä, äärimmäistä tykitystä. Ja sitten meillä oli tämä THL, eli tietysti kaikki te varmasti olette, toivottavasti olette kriittisiä myös tähän hallinnon koronatoimiin. Niin pidettiin 2 viikkoa miekkari joka arkipäivä THL ja Fimean edessä. Ja Latte oli silloin nimenomaan tykittänyt näistä piikkien haitoista ja siitä. Ja sanottiin aika suorat sanat, sanotaanko todellakin suorat sanat. Yhtenä päivänä poliisi tuli, no Latte vietiin 2 kertaa ainakin sieltä suoraan putkaan. Ja sitten yhtenä päivän Latte piti puheen, niin tuli poliisipartio. Sinänsä erittäin tutut ja ystävälliset vuosien takaa ja näistä miekkaripoliisit. En ole koskaan nähnyt niitä niin vihasina. Eli rennot reinikaiset. Oli äärivihaisia. Ne sanoi, että yksi tuommoinen puhe vielä THL:n viranomaisten korviin ja Fimean viranomaisten korviin, niin te lähdette kaikki putkaan täältä. Ja niin kuin aika voi olla, että olette sitten sen 3 päivää siellä. Ja sen kautta tietysti tapaan erittäin radikaalin kaveri, jolla ei ole niin kuin yhtään mitään aikomusta puhua niin kuin enää niin kuin kiltisti ja edes laillisesti. Ja se on sitten niin kuin tässä kesän aikana, mä oon joutunut käymään itteni kanssa aika paljon semmoista niin kuin pohdintaa, että miten mä itse, mä oon kuitenkin 7 vuotta tehnyt ja mulla on ollut se niin kuin laillisuusperiaate aina, että ei me voida nyt sanoa, niin kuin Latte sanoo, että niin kuin luetella nimet, että ketkä pitää niin kuin käydä joko hakkaamassa tai ehkä hakkaamassa hengiltä tai ehkä vaan ampua tai polttaa noitana roviolla. Mutta että nyt kun tämä maalituslaki vietä viimeisenkin puheoikeuden meiltä, jopa mielenosoitusoikeuden, vaikka nämä on ollut laillisia, täysin niinku rauhallisia, kaikki mitä mä oon 7 vuotta, varmaan 200 mielenosoitusta pääjärjestäjänä, niin nyt tämäkin viedään pois. No onko se niin kuin yhteiskunnan kannalta järkevä? Et mitä te kuvittelette, että tämmöiset niin kuin Latte Paavolan tyyppiset tyypit, jotka jo nyt on niin kuin niin täynnä raivoa tätä niin kuin touhua kohtaa, niin miten tämä niin kuin yhteiskunnan tilanne tulee kehittymään siitä, kun ei saa edes sanoa enää sitä, kuinka raivona on? Että jos mäkään en niin kuin sais täällä tasaisin välein tulla tykittää ja niin kuin purkaa sitä koko sitä tuskaa, minkä mäkin tunnen, vanha ukko jo 52. Mutta mitä nämä nuoret tyypit tuntee, kun ne on niin kuin elänyt koko suunnilleen teini-ikänsä tässä niin kuin sairaassa koronadystopiassa ja ne ei ole saanut nähdä kavereita, ne ei ole päässyt kouluun, ne on eristetty harrastuksesta. Ne kasvaa siinä niin kuin aikuisuuteen, tämmöisessä yhteiskunnassa. Kuinka raivona kuvittelette tai ajattelette, että nämä tyypit on? Ne voi huonosti masentuneet, mutta se on kätkettyä vihaa ja raivoa. Ja mitä tapahtuu, jos yhteiskunta estää heitä edes puhumasta siitä heidän tunteista, estää heitä sanomasta, kuinka viha siihen on? Tai mitä jos mua estetään nyt niin kuin pitämästä näitä puheita ja purkamasta sitä niin kuin patoumaa?
mitä kaikki nyt, kun mä elän ja koko ajan mä tunnen satoja ihmisiä, jotka lähettää mulle koko ajan viestejä, mitä kaikkea he aikoo vielä tehdä, ellei tää kohta muutu. Ja voi sanoa, että se on, siellä on erittäin väkivaltaista retoriikkaa, siellä on aseita, vallankumousta, väkivaltaa. Ja jos tää yhteiskunta ei halua kuulla sitä, jos ne haluaa vaan niinku pidättää meidät, viedä vuodeksi vankilaa, luuletteko te, että me tullaan sit sieltä vuoden jälkeen kiven sisästä? Joo, nyt me aletaan ole kilttejä, nyt me totellaan kyllä kaikki. Tämä oli meille hyvä opetus. Ei varmasti, vaan sieltä tulee semmoista väkeä. Ja jossain vaiheessa painekattila räjähtää näiden silmille. Ja mä en. Sopo. Tuohon mun pitää alkaa huutaa, mutta sit puheenjohto oli pitkään. Tää meni ihan mykäs. Onko tää joku hallitus? Ei tähän pitäis päästä, ei tää on netissä. Joku EMP-juttu. Huikeeta. Ei mitenkään. Kyllä se niinku aika lähti niinku kolttööt. Varaa mikki mulla, mutta onko mikki hajota tälle? Eikö se hiipu, se ei ollut sulla kertoa, se kun aiemmin se on täällä. Tästä ei näe. Tää nyt on polku. Ei, tää nyt pitäis olla missään. Ei, perkele. On vähän kaukaa haettu. Ei polvas voi tietää, ei tässä on kyllä mitään enää. Joka tapauksessa puhukaa niin kuin, puhukaa mielenne mukaisesti. Eli mä en tiedä, tää pitää viedä korjaamolle varmaan. Mutta toivottavasti ei ollut kansanmikkiä enää paljon tulijoita, koska pidä se puhe nyt, että tässä on striimi päällä, niin puhutaan striimille. Ei, kun tää oli ihan tää on kyllä, tää meni jo kertaan. Nää tiedostoja ei näytä niinku, tai se näyttää, mutta se näyttää niinku väärin, vaikka se on seikki. Niin kovat energiaa sinne kaiutti. Joukko tois ottamaan. Ei tosiaan ihan tuntikaan. Pidä se puhe striimeillä. En mä tiedä, saihan mä tossa jo melkein sanottuu sen. Harmittaa vaan niinku ihmisten puolesta. Ehkä vähän ajatuskatkoa. Mä oon testannut ihan kauhean pakkoa. Ilmeisesti. Anu päätä. Se on hieno, että joku on sen.
No ei, kun mä luulen, että tässä on nyt tekijä. Joo,